Okei. Joo. Har du en hæske, Laura? Ja. Se er det, da. Vaihdan musaa. Joo. Sama virhe tapahtuu. Ei se mitään. Mikä on?
mikä olisi noin sun mielestä? Joo. Ja mikä on mahdollisin? Ato varalla. Joo. En mä oikein tiedä. Aika se on sellainen kilpi. Niin. Mä tiedän. No? Odota hetki. Joo. Pentauttaan tätä. Pablo! Pablo! Irti! Tämä on sinulle. Miksi joskus näistä toimii? Häh? En minä tiedä. Aloita hetki. No. Bro. Mä käyn sen YouTuben uunastaan. Joo. Jumittaako se? Joo. Mitä sä syöt? En mä syö mitään. Mitä tavallaan tuli?